Bé, musutja. Molt good. Mä oon pelikone siirtynyt pelkäksi editointikoneeksi, mutta tää sen paikkana tarvitsee vähän tuunausta. Tää on aika hirveän näköinen tää paikka tällä hetkellä, niin pitää vähän siistiä sit. Onks sit tämmösen telineen, mihin mä leitan näytön. Tällä hetkellä mulla on vaan yksi näytö tohon, mutta tää on vähän siistimmin fiksattu ton pöydän. Fiksattu ton molemmat näytöt tommoseen telineeseen. Tällä hetkellä tosiaan on vaan yksi näyttö olemassa, mutta toinen hankitaan sitten jossain vaiheessa. Tän lisäksi nostin sähköä varten tämmösen kaapelisysteemin. Tänne menee sisältä toi jatkojohtojen tai tämmönen jakorasia. Tänne pöntön sisälle, niin tulee siistimän näköinen ratkaisu. Tähän väliin pieni info näistä koneista. Minikan on vanha kone ja toi Gold 1070 on uusi kone. En vielä tiedä, teenkö mitään erillistä videota tosta uudesta koneesta. Se nyt on tietokone ja siellä on tietokoneellisia osia. Nyt on kasattuna pöytää silleen, että alapuoli näyttää paljon siistimmältä. Pääsin tonne tommosen pienen hyllyn, minkä päällä on molemmat koneet. Siinä oikealla on toi uusi pelikone ja tässä vasemmalla lähempänä kameraa on toi vanha pelikone. Ja no siinä nyt vähän nauhat vastakkain. Tää takana on sitten pönttö. Tuon pöntön sisällä on virtajakaja. Sitten johdot osittain sinne sisään ja osittain sieltä ulos. Laitetaan sen ammatus sen vierekkäin. Kummaskaan ei ole DVD-asemaa, niin ei haittaa, että ne on näin naamasiltaan. Tämmönen lyhyt seikkailu oli tämä. Ensi kertaa muuta tai sitä samaa. Hei, hei.